Ja morjesta vastauslinko takasmartin parissa. Nyt me ollaan takasi täällä kotimaan Prisonissa. Ja joo, tänään olisi tarkoitus vähän hakata seinää. Tajusitteko, koska me mennään hakkaamaan kiveä. Ja tosiaan viime kerralla jäätiin, tänään tosiaan videossa jäätiin siihen, että mä täällä juttelin ton tietoväisen kanssa. Ja seuraavia tehtäviä mä saan vasta sitten, kun mä oon tasolla 8, joten tänään hankitaan niin paljon tasoja ylöspäin kuin vaan mahdollista. Niin jos saadaan pari tasoa ylöspäin, niin varmaan sitten saadaan taas uusi video tehty. Videoilla mä tuun sit tosiaan käymään taas noita tehtäviä eteenpäin, joten te ette tuu missaamaan mitään sellaista tosiaan, jos näitä striimejä. Että katso, mutta tosiaan missaatte sitten sen, että kokemuspisteitä hankitaan muuta tällaista. Hypersuomi liittyy Minekonnaksi, tervetuloa Minekonnaksi, Hypersuomi, mahtava nää sut takaisin täällä näin. Niin, jäsenenä. Tosiaan, jos joku ei tiennyt, niin jäseneksi pystyy liittymään. Liity nappulan avulla, joka löytyy siitä tilanappin vierestä. Jos sellainen kiinnostaa, niin se on tosiaan mahdollista. Ja nyt me ollaan tosiaan täällä näin taas hakkaamassa seinää. Ja mä yritän hakata itselleni niitä avaroita silleen, että mä saisin mahdollisimman nopeasti level up. Ja katsotaan, rank up me saadaan vasta sit, kun meillä on 2500. Eli me tarvitaan 2000 pistettä hakata. Joten tässä voi hetki mennä, mutta ei saa. Niin meillä on hyviä aikaa, me voidaan keskustella paljon kaikesta. Jos teillä on jotain kysymyksiä muuta tällaista, niin niitä kannattaa laittaa nyt chattiin tosiaan, koska varmasti tullaan juttelemaan tänään kaikesta mahdollista. Tulin just koulusta, streami alkoi alle minuutti sitten. Jep, joo, aika täydellinen ajoitus tosiaan, jos just äsken koulusta vasta tulit, niin se oli ihan täydellinen ajoitus. Alue 0-10 sekunnin päästä, voi ei, voi. Mä en näe kenenkään viestejä, voi ei, ikävä kuulee sitä viestejä. Ja mä näen ainakin sun viestit, joten se on ehkä tärkeintä, että mä näen sun viestit, niin se riittää. Ymmärrän kyllä, että haluat chattata muidenkin kanssa, mutta joo. Miten liittyy jäseneksi? Just äsken kerroin, että siinä tilanappula vieressä on liitynappula, jos tosiaan sulla mahdollisuus tilaa tai liittymiseen on. Jos teillä on jotain vinkkejä siitä, että mitä mä hyödyn tästä, että mä kerään näitä blokkeja, tai se, jos teillä on jotain vinkkejä, mitä mä voisin nopeampaa saada leveliä ylöspäin, niin kertokaa ihmeessä. Mulla ei ainakaan tässä kohtaa tietoa. Me voidaan jossain kohtaa käydä myös tutkimassa vähän tätä ympäristöä, että jos täällä on jotain uutta, mitä mä oon missannut tai sellaista, niin sellaista voitais katsoa kans. Miksi pelaat feikki prisoni? Mikä on feikki prisoni? Mä en tiedä. Eiks nää on molemmat prisonit ihan normi prisoneita? Ja siis syy, mitä varten mä pelaan Motimaa prisoni. Monet aina kysyy, että miksi mä pelaan Motimaa eikä Kuutio, niin se johtuu siitä, että Motimaa julkaistaan ennen, niin mä aloin pelaamaan tätä täällä, niin se on jotenkin tosi outoa ehkä vaihtaa toiseen prisoniin niinku kesken sen, että kun me ollaan aloitettu jo, niin sit yhtäkkiä vaihdetaankin toiseen prisoniin, niin olisi vähän ehkä outoa. Outoa sinänsä, kertokaa ihmeessä, mitä mieltä itse olette siitä, ja mitä mieltä olette, että Kuutiolla ja Motimaalla molemmilla löytyy prison, ja katsotaan mitä jatkoa tehdään, en tiedä vielä mitä jatkoa tehdään. Mutta me alemmas, okei, mennään alemmas. Onko siellä enemmän parempaa tavaraa? Onko se joku juttu? Onko se joku juttu vai kuvittelenkö mä vaan? Tosiaan täällä ei ole muuta kuin samanlaisia tavaroita mun mielestä niinku koko ajan. Joten täällä ei ymmärtääkseni ole mitään spessua niinku alhaalla. Toisaalta en tiedä, kun en ole käynyt. Niin voidaan tehdä tänne alas joku tällainen cool kuoppa ja katsoa, että kuinka alas me oikein päästään täällä menemään. Ja jos tosiaan tällainen pelaamassa mukana, niin toivoisin, että tosiaan ette ainakaan ihan kiinni koko ajan mussa ole. Se ei haittaa, jos te olette samassa kaivoksessa, muuta tällaista haluatte nähdä, mutta totta kai tulkaa morottamaan, mutta ainakaan sitä just, että tuutte naama eteen pomppimaan, niin sitä toivoisin, että ei tapahtuisi vielä, sitä ei olekaan tapahtunut oikeastaan ollenkaan, joka on hyvä, joten kiitos siitä teille, ja se vastasi, no kiitos, totta kai mä vastaan, miksi mä vastais sähkö sulle, sä oot kuule, jos sulla on kysymyksiä, niin kysy vaan, niin minä vastaan, ja joo. Ei kai siinä. Me vielä alemmas. Mä koko ajan menen alemmas. Koko ajan yritän mennä alemmas ja alemmas ja katsoa, että mitä täältä oikein löytyy. Tää Andesite on kai parempaa mainottavaa. Siitä saa, mä en tiedä miksi mä vaihdoin tolleen. Tästä Andesiteista saa enemmän kokemuspisteitä kuin tosta peruskivestä, joten sitä kannattaa kerätä. Ja sitten ymmärtääkseni tosta kuolista saa vielä enemmän. Mutta tätä kuoli on hiukan hitaampi hakata. Mä en tiedä, onko sitä jopa niin paljon hitaampi hakata, että sitä ei kannata hakata. Mut
mutta en mä usko. Kyllä sitä on sille ihan järkevä kai hakata. Mutta joka tapauksessa nyt täällä onkin paljon väkeä niin meidän kanssa samassa kaivoksessa. Mutta antaa heidän olla täällä ja hakataan me tosiaan täällä nyt näitä. Jos teillä on tosiaan jotain vinkkejä, mitä pitää tehdä, niin kertokaa ihmeessä. Eti Timu. Täällä ei ikävä kyllä timanttia taida löytyy täältä kaivoksesta. Joten sitä ei oo niin helppo löytää. Ja katsotaan nyt. Joku heittää mulle noita pikkejä, joten se on. Kiitos pikeistä, se on aina kiva juttu. Ja niin milloin striimi loppuu? Striimi loppuu tunnin päästä. Tunti mä aina striimailen, joten niin kauan striimejä tosiaan aina on. Ja mikä tää Prisonin idea on? Prisonin idea on siis se, että ymmärtääkseni siis idea on se, että on joutunut vankilaan ja sieltä pitää tosiaan päästä pois. Ja siihen on kaksi tapaa. Joko sä teet paljon töitä, jonka jälkeen sä saat tuolta vartijalta jonkun armahduksen, tai ei kun siis johtajalta jonkun armahduksen, ja se sanoo sulle, että hyvää työtä, pääset pois, koska oot ollut niin kiltti. Ja toinen vaihtoehto on se, että pakenee jotain jollain tavalla, mutta se, että mulla ei vielä tieto, miten se pakeneminen tapahtuu, mutta todennäköisesti se pakeneminen, jos sellaista on tässä, niin se tulee tapahtumaan ton tarinan myötä, joten sitä katsotaan sitten tosiaan siinä tarinan kohdalla, että miten se pakeneminen oikein toimii. Mutta tällä hetkellä, kun ollaan striimissä, niin mä oon kiltti ja mä teen kuule töitä kiltisti ja yritän parhaani mukaan saada tehty silleen töitä, että tyypit ois sitten iloisia siitä, että mä teen jotain hommia. Ja katsotaan toimiiko se kuinka hyvin vai toimiiko ollenkaan. Ja katsotaan mitä tulee käymään. Milloin pelaa Diversityä? Diversityt mä oon pelannut 1, 2 ja 3 kaikki läpi, joten sitä en tuu pelaamaan enää. Jos et oo nähnyt niitä videoita, kannattaa käydä katsoa mun pääkanavalta. Sieltä löytyy tosiaan soittolistat noista jokaisesta, joten ne kannattaa käydä tsekkaamassa, jos sellainen kiinnostaa. Ja katsotaan sitten. Mä yritän nyt täällä näin vaan hakata niinku tätä kiveä niin paljon kuin vaan pystyn, että mä pääsen seuraavalle tasolle. Mä tarviin vielä aika paljon rank upia, että mä pääsen seuraavalle tasolle. Tällä hetkellä siis mulla on 1000 pistettä. Mä tarviin yhteensä 2500, joten vielä 1500 pistettä kun saadaan, niin sitten alkaa olla aika hyvä tilanne. Hei, taas tosta on nyt itsellemme tolleen, niin ton tyyppi ei tarvitse tulla mun perässä. Ja me hakata tästä nyt tosiaan kiveä. Ja katsotaan, löydetäänkö me täältä tosiaan mahdollisimman paljon koalia, se on niinku tavoite. Joten yritetään sitä tosiaan kerätä aina kun nähdään. Sama juttu Andesiteista. Aina kun nähdään Andesite, niin otetaan sitä. Eli tosta noin Andesiteit kaikki ja koalit tolla tavalla. Tossa on Andesite myös. Niin saadaan mun mielestä maksimaalinen level appaus niinku tässä kohtaa hankittua. Paitsi että jos joku tulee mun päälle, niin sitten se on vaikeampaa. Vaikeampaa totta kai tehdä töitä täällä näin, mutta ei se haittaa pikku yliä. Joku sai level upin, kehittyi tasolle 5, hetkonen, se ei voi sit olla edes täällä meidän kanssa samassa paikassa. Eti koalia. Jep, koalia mä tällä hetkellä yritänkin etsiä, joten tossa sitä esimerkiksi on, joten otetaan se. Koalista saa ymmärtääkseni 4 kokemuspistettä aina kun sellaisen hakkaa, joten se on ihan hyvä. Se on ihan hyvä määrä saada aina kun sitä saa. Ja hei, älkää nyt tulko tähän eteen. Älkää tulko mun eteen, se ei ois kaikki kiva juttu. Siitä ei kukaan iloitse, jos tullaan toisen naaman eteen. On super fun, kiva kuulla. Mahtava kuulla. Yritetään saada näitä tosiaan kerättyä nytten mahdollisimman paljon. Ja mun äiti ja isä sanoo, että sä huudat ja et oot ärsyttävä, mut mun mielestä oot paras tubettaja. Joo, mä kuulen, että muittenkin vanhemmat sanoo samaa, että mä huudan, mutta ei kai sille voi mitään, sellaista se on välillä. Välillä se on huutamista ja välillä ei. Toisaalta mä vaan puhun ihan normaalisti omasta mielestäni. Välillä mikrofoni, varsinkin tänään, tai siis maanantaisessa videossa, jos joku on katsonut sen, niin siinä mulla oli mikrofoni säätynyt vahingossa täysille, niin sitä varten se kuulosti, että mä huudan, vaikka todellisuudessa mä puhun ihan samalla tavalla, mitä mä puhun aikaisemmissakin videoissa, mutta siinä oli just se, että koska se mikki oli niin kovalla, niin sitten ne luuli, tai siis siitä kuulosti siltä, että se mikki on täysillä. Millä tasolla mä oon? Tuossa näkyy tosiaan taso. Taitotaso mulla on tällä hetkellä 7. Se näkyy tuossa alhaalla ton chatin itse asiassa takana, joten se onkin jännä, että se näkyy sen takan tolleen. Mutta siis se joka tapauksessa näkyy. Ja mä linssasin tänään koulusta. Voi ei kannata linssata koulusta, se ei ole hyvä idea. Hetkinen, onks tää, mikä?
What? Arvonta? Mikä arvonta taas äsken oli? Mulla ei mitään hajua, mikä arvonta taas äsken oli. Joku motiracing. Okei. Okay. Mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen joku kilpailu. Myy kaikki. Jep, pitää myydä jossain kohtaa. Tällä hetkellä mä vaan haluan tosiaan mahdollisimman nopeasti rank upin. Ja sit kun me saadaan rank upin, niin sit voidaan olla onnellisia sen kanssa. Onko tässä jotain tapaa, mitä sais kokemuspisteitä niinku enemmän jollain eri tavalla kuin pelkästään hakkaamalla näitä? Onko teillä tietoa siitä? Koska mulla ei ainakaan tietoa, että mistään muusta sais kokemuspisteitä. Mutta jos teillä on joku tieto, että joo, tästä saa kokemuspisteitä, niin sitten totta kai mun pitäisi sitä ehkä mahdollisesti hyödyntää. Hyödyntää siihen, että sais lisää. Käytä komentoja. Jos mä käyttäisin komentoja, joo, silleen give Slinkon 100 kokemuspiste. Olisiko se hyvä? Erittäin loistava taktiikka. Erittäin loistava taktiikka hankkia leveleitä. Puu. Ai niin, puutakin voisi hankkia. Mutta mä tarvisin kirveä ja mä en pysty tekemään tällä hetkellä kirveästä. Hui, mulla mennäisi mennä rikki toi pikki. Ei se ole sinänsä haitanut mitään, mutta mä tykkään siitä, että mä voin korjata ne ja saada siitä vähän durability itselleni käyttöön. Niin se on ihan hyvä. Hyvä taktiikka. Ei ole mitään muuta tapaa. Joten joo, eikö toi olisi hyvä taktiikka? Jep, joo, se on hyvä taktiikka se KD:n käyttäminen, mutta mä en pysty ikävä kyllä sitä tekemään. Ja puu. Oisko se puu nopeampi tapa kerätä kokemuspisteitä? Luulisitteko te, että se voisi olla? On olemassa esim. Sivutehtävät. Okei. Eli niistä voisi saada jotain. Mun pitää katsoa jossain kohtaa, jos mä jostain löydän. Löydän jotain sivutehtäviä. Moti Racing. Joku pääsi maalin ensimmäisenä. Hetkone! Sieltä saa kokemuspisteitä. Jo ansaitsit 1100 kokemuspistettä. Nyt kiinnostaa. Mikä toi racing juttu on? Miten siitä sai noin paljon kokemuspisteitä? Ja mistä mä pääsen sinne? Sinne. Pelinurkasta saa, jos et tajunnut. Hei vitsit, mä tuun sinne sitten. Kuka ei sanonut mulle, että pelinurkasta. Pelinurkasta on mahdollisuus saada pisteitä. Mennään katsomaan, onko pelinurkka sellainen, mistä me saadaan kokemuspisteitä mahdollisimman nopeasti. Mutta katsotaan hetkinen, niin mä en tiedä yhtään, missä suunnassa mä oon enää. Voi vitsi, mä oon hukannut itteni. Okei, ei voi mitään, ei voi mitään. Jos joku haluu kertoa, mistä pääsee pois, niin kertokaa ihmeessä. 10 sekunnin kuluttua tai nollataan tämä paikka. Niin pitää ottaa uutta matsia. Milloin se uusi matsi tulee sitten? Se loppu jo. Okei, sinne ei pääse muuta kuin aina harvoin. Harvoin vaan, okei. Sanokaa sit, kun tulee uusi matsi. Onko se vaan, että voittaja saa siitä jotain vai saaks muutkin? Koska jos on vaan voittaja, niin silloin se on vähän hankala. Että jos siellä on ihan sairaasti väkeä ja mä en edes tiedä, mitä se on, niin kuin se kilpailu, niin vaikea, siis sitten voittaa yhtään mitään. Mutta ei sitä koskaan tiedä. Okei, mennäänkö me nyt tänne näin ja nyt mulla on taas ankka mun vieressä, että se ei ole koskaan hyvä juttu. Se ei ole koskaan hyvä juttu, että mulla on ankka mun vieressä. Noin, mahtavaa. Sitten hakataan tosta noin, niin sorsa lähtee sinne ja sen jälkeen meitsi lähtee täältä näin nytte muualle hakkaamaan. Itse asiassa otetaan nyt noin kaikki kuolit, mitä tässä on ihan vieressä, jotta me saadaan niistä tosiaan mahdollisesti lisää tavaraa kivasti, niin se on hyvä juttu. Ja mitä missä sinne? Et on missannut hirveästi mitään. Ollaan yritetty tätä taitotasoa keittää ja tällä hetkellä sitä me tehdään. Ja tosiaan joo, jos siellä nyt ei ole sitä pelikäännissä, niin turhaan mä nyt mene sinne, niin mä haluan nyt saada hankittua seuraavan taitotason, jotta mä saan sitten siirtyy seuraavaan kaivokseen samalla. Ups, mä vahingossa tolleen tapahtuu. Katon sun striimi, mahtava kuulla. Hakataas näitä tästä näin. Onks sulla koiraa? Ei oo koiraa mulla. Otetaas noin tosta noin. Ei, come on! Anna mun ottaa toi. Yes, mahtava, sain sen. Sen jälkeen otan nää. Mä en tiedä mitä tapahtuu, jos kaksi tyyppiä hakkaa samaa blokkia. Niin onks se silloin silleen, että molemmat saa sen pisteen vai miten se menee? Kun chattiin tulee ilmoitus, missä sanotaan, että pelinurkassa on peli, niin peli alku on 2 minuuttia. Okei, jotain sellaista. Katsotaan jos se on jossain kohtaa. Joo, kyllä mä tiedän, missä pelinurkkaus on, joten mun pitää sinne mennä jossain kohtaa. Jossain kohtaa, käy kuntosalilla, niin saat haste-efektin. Okei, kokeillaan. Toi oli hyvä vinkki, hei. Kiitos tosta vinkistä. Käydään kokeilemaan. Jos toi pitää paikkansa, niin toi auttaa aika paljonkin. Ehkä, mä en tiedä vaan, onko se hirveä matka aina juosta sinne kuntosalille, että onko se turha matka vai onko se niinku sellainen vörtti. Eli katsotaan, tässä vaiheessa mä olisin saanut nyt jo kerättyä vaikka kuinka paljon kaikkea maalista, mutta mennään katsomaan The Skyblock-sarja, sellaisenkin mä oon tehnyt, kannattaa käydä katsoa, jos et ole sitä nähnyt, se on 20 minuutin haaste. Jaa, no sitten se on jo täydellinen. Kuntosali on täällä jossain ja katsotaan nyt, kuntosali, hello, ruokalansu, hello, saanko sulta? Ole valmiina tosta liikkeestä perästä mahdollisimman nopeasti, okei? Mene tasanteen päälle. Minkä tasanteen?
kuntopuu. Minkä tasanteen päällä? Epäonnistuit menemällä tasanteelle. Yritä uudelleen. Läskimaha. Hei! Hei! Mä en oo mikään läskimaha. Oletko varmis toista perässä mahdollisimman nopeasti? Men hyppä. Hop! Nyt mä hyppäsin. Okei. Okay. Kävele portaiden päähän. Okei. Okay. Hop! Ei tää portaiden pää. Tää on tikkaiden pää. Voi vitsit! Oh no, epäonnistuit kävelemään portaiden päähän. Yritä uudelleen läskimaha. No niin, joo joo. Okei, okay, no niin, uudestaan. No niin, hop, no niin. Ole valmiina. Tee liikkeet perässä nopeasti. Mene tasanteen päälle. Ai, tossa tasanne. Okei, okay, jep. No niin, mahtavaa. Mä oon tasanteen päällä. Sen jälkeen, käy kyykyssä. Yes, kävin kyykyssä. Okei, okay, sitten. Sitten, käy kyykyssä. Kävin uudestaan kyykyssä. Hienoa, hienoa. Hyvä, loistavaa. Sen jälkeen hyppää, hop, hyppäsin. Hehe, mä hyppäsin. Hehehe. Hyppää, hop, hyppäsin. Hehehe. Hyppäsin uudestaan. Kävelin portaiden pään. Hop, prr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 
Näitte! Sinä senkin! Oi vitsi, tää kaveri! Ole valmiina, no niin, meitsi on valmiina uudestaan. Käveli portaiden pää. No niin, nyt mä käveli portaiden pää. Yes, okei, okay, se oli varmaan hyppä. Hop, hyppäsin. Yes, loistavaa. Sitten käy kyykyssä. Hop, kävin kyykyssä. Yes, loistavaa. Sitten. No niin, tällä kertaa mä onnistun. Kävele portaiden päähän. Onnistuin. Hehe. Yes, loistavaa. Käy kyykyssä. Kyykyssä. Yes, kävin kyykyssä. Loistavaa. Sitten. Sitten. Kävele portaiden päähän uudestaan. No niin, juosta portaiden päähän. Yes, mä onnistuin siinä. Noin. Ja sitten kävelin portaiden päähän uudestaan. No niin, mä kävelin uudestaan. Yritit pränkätä mua. Mä lähdin sieltä pois, niin. Sitten, mitä sitten? Sitten? Epäonnistuit kävelemään portaiden päähän! Yritä uudelleen! Oh no, tää on ärsyttävä kaveri. Tää on ärsyttävä kaveri. Okei, uudestaan. No niin. Oh, mene tasanteen päälle. Mä juoksen. Jep, mä pääsin tasanteen päälle. Loistavaa. Se joka kävelee portaiden päähän. Okei, tällä kertaa mä en lähde sieltä pois ennen kuin se antaa jotain uusia käskyjä. Noi, käy kyykyssä, kävin kyykyssä. Noi, mahtavaa. Sen jälkeen mitä sä haluat sitten mä teen? Hyppää, hyppäsin. Yes, loistavaa. Hauskaa. Ei oo hauskaa. Ei todellakaan hauskaa. Apa. Ei. Yes, pääsin tänne päälle. Mene tasanteen päälle. Mä pysyn nyt täällä päällä. Okei. Okay. Noi, sitten. Epäonnistuit menemään tasanteen päälle. Yritä uudelleen. Mitä kaveri? Mitä ihmettä? Selittäkää mulle. Mitä ihmettä? Sä oot kyllä tosi surkea kaveri. Oh no. Ole valmiina. Hyppää. Hoppaa. Meitsi hyppäs. No niin. Joo, hyppää. Käy kyykyssä. Yes, mä kävin kyykyssä. Sitten mitä mä sitten pitää tehdä? Tää. Kävele portaiden päähän. No niin, mä kävelen. No, ehtisi hyvin. Loistavaa. Okei. Okay. Sitten hyppää. Hop, mä hyppäsin. Yes, loistavaa. Hyppäsin. Kävin kyykyssä. Yes, loistavaa. Sitten Seppo sanoi jotain. Ei kiinnosta. Kävele portaiden päähän. Jop. Jep, mä pääsin tänne. Loistavaa. Okei. Okay. Nyt mä pysyn. Kävin kyykyssä. Yes, loistavaa. Okei. Okay. Sitten. Käy kyykyssä. Kävin uudestaan kyykyssä. Kyllä. No niin, anna mulle joku palkkio nyt tästä, please. Käy kyykyssä. Joo, mä käyn kyykyssä. Noi, loistavaa. Sitten. Kävelen portaiden päälle. Mä kävelen. Noi, loistavaa. Mä pääsin tänne. Yes, hyvä. Mahtavaa. Sitten mene tasanteen päälle. Mä juoksen. Yes, mä pääsin. Noi, sitten. Mitä mä sitten teen? Käy kyykyssä. Yes, hyvä. Loistavaa. Sitten. Hyppää. Hop, hyppäsin. Hyvä. Mene tasanteen päälle. No. Yes, mä pääsin tasanteen päälle. Sitten hyppää. Yes, mä hyppäsin. Okei. Okay. Sitten hyppäsin. Hyvä. Loistavaa. Kävele portaiden päälle. Kuinka tää jatkuu? Mene tasanteen päälle. Ei oo todellista. Sä vaan jatkat. Mä oon nyt täällä. Mene tasanteen päälle. Nyt mä menen uudestaan siihen, jos se auttaa. Jos se nyt mokaantuu, niin siinä mä oon silleen, että mene tasanteen päälle. Joo, mä menin jo. Mä oon jo. Okei. Okay. Sitten kävele portaiden päähän. Okei. Okay. Oppa. Yes, mä oon portaiden päässä. Sitten kävele portaiden päähän. Mä menen alas ja sitten mä menen takas ylös. Okei, okay, loistavaa. Sitten hyppää. Mä hyppään. Loistavaa. Kävelen portaiden päähän. Kyllä. Joo, mahtavaa. Sitten käy kyykyssä. Kävin kyykyssä. Mä luulin, että oli sellainen, että mä vaan käyn täällä, niin tää on niinku valmis. Käy kyykyssä. Kävin kyykyssä. Joo. Okei, okay, sitten. Sitten käy kyykyssä! Ei oo todellista, tää kestää ihan sairaan kauan. Mene tasanteen päälle. Yes, mä pääsin tasanteen päälle. Sitten mene tasanteen päälle. Mä menen pois siitä ja takaisin. Kyllä, okei. Okay. Sitten kuinka kauan kestää? Kävele portaiden päälle, come on! Mikä juttu? Miksi sä vaan sanoit, että hienoa, onnistuit tehtävässä? Tee jotain hienoa. Ei, te tee mitään. No niin, mä kävin kyykyssä. Sitten
teen, käy kyykyssä, kävin kyykyssä. Kuinka kauan kestää? Kuka tietää kuinka kauan kestää? Käy kyykyssä, sanoisiko se uudelleen, käy kyykyssä. Mene tasanteen päälle, mennään tasanteen päälle, hyvä. Loistavaa. Sitten, epäonnistuit menemään tasanteelle, ei mä menin vahingon sportaiden päähän. Sinä tyhmä kaveri. Okei, musta tuntuu, että tää on ihan turha tää kaveri. En mä jaksa tällaista. Ei tostu yhtään mitään. Se kestää vaan 5 minuuttia. Jep, siinä ajassa mä oon ehtinyt jo keräämään itselleni niin paljon kaikkea mahdollista, että toi haaste on kyllä ihan turha hankkia. Vaikuttaa vähän siltä. Joten mennään me keräämään nyt itsellemme se level up. Hoho, ei tossa mitään iloa. Ei tossa mitään iloa, jos se kestää niin kauan, koska sit kun se kestää niin kauan, niin sitten siitä ei saa oikeastaan iloa, se on vaan aikaa pois täältä. Joten mä luulen, että se on parempi vaan olla menemättä sinne ja olla mieluummin täällä, koska vaikuttaa vähän siltä, että se kestää vähän liian kauan kyllä. Joten ei kai siinä. Joten katsotaan, kerätään me täältä sitten tavaraa. Mä olin tyyliin niinku oikeesti ihan niinku lopussa tuossa jutussa. En tiedä olinko, mutta joo. Mutta joka tapauksessa mokasin sen loppujen lopuksi, joten ei kai siinä mitään voi, joten joo, kertokaa ihmeessä, olisiko mun pitänyt vetää toi loppuun asti toi systeemi vai mitä? Sanokaa ihmeessä, olisiko se ollut sellainen, että se olisi kannattanut vetää kuitenkin loppuun asti. Kertokaa, jos te itse onnistutte siinä, niin kuinka on teilkeästi siinä, että saitte sen jutun tehtyä, koska toi oikeasti kesti ihan sairaan kauan, että tosta pääsi niin läpi, niin se oli kyllä todella kummallista. En tiedä milloin rokettiin. Milloin seuraava Prison Streami? En tiedä sitäkään. Mä sain sen vasten ikuiseksi. Minkä sait ikuiseksi? What? Mistä sä puhut? Sen hasten. Hasten ikuiseksi. Okei. En mä usko, että se on ikuinen. Mä luulen, että siinä on joku raja kuitenkin. Slingon on laiska, ei jaksa urheilla. Sekin voi olla. Noi olla. Katsotaas nytten. Ei! Come on, joku heitti mut alas. Oisit vetänyt se loppuun. Niin, joo. Pitäisikö se vetää loppuun? Oisko se sellainen, mitä te haluatte? Laittakaa kyllä vai ei. Kumpaa pitäisi tehdä? En jaksa katsoa striimiä, kun pelaat Motima Prison 2. Sori, kun pelaan tätä, ei voi mitään. Mut joo. Yritetään nyt hankkia ainakin toi level 2. Sen jälkeen voidaan mennä kokeilemaan uudestaan. Kyllä, sanotaan. Joo, yes. Okei, kaikki sanoo, että mun pitäisi mennä vetää se uudestaan. Slinkon ei kuitenkaan oo läskimään. Jep, just se, että ehkä se kannattaa sitten mennä vetää uudestaan. Joten okei, mä meen. Mä mokasin se vaan tyhmästi, kun mä vahingossa katsoin väärä, joten okei, mennään uudestaan, että jos te haluatte. Joten yksi tyyppi sanoi, että ei, kissamies sanoi, että ei, sori kissamies, mennään vetää se uudestaan. Kaikki sanoi, että joo, vedä se uudestaan. Ja yritetään nyt päästä se läpi, ja yritän keskittyä siihen tosiaan, että se mitä se sanoo, niin se myös tehdään. Ja mä haluaisin niin kuin nyt opetella sen, että mikä riittää siihen, että siellä on. Eli riittääkö, jos mä meen täältä näin, niin katsotaan mitä se sanoo, jos mä oon silleen, että noin Paavo Podari, oletko valmis? Kyllä on valmis. Niin jos se nyt sanoo, mene tasanteen päälle, niin riittääkö se, että mä käyn siinä tasanteen päälle ja tuun pois? Riittääkö se? Riittää, okei, hyppää. Jos se riittää nimittäin, niin siinä mä teen mieluummin just silleen, että mä menen aina nopeasti vaan käymään siellä ja siinä mä tuun pois sieltä. Eli tästä tosiaan portainen päähän, siinä mä menen sieltä pois. Sen jälkeen se sanoo uudestaan, että portainen päähän, niin mä menen sieltä pois. Mä en tiedä itse asiassa, mitä jos mä menen täältä päästä, niin kelpaako se hyppää. Voinko mä tehdä sen systeemin täällä? Katsotaan, hyppää se sanoo. Aina kun joku sanoo hyppää tai jotain tollaista, niin silloin kannattaa ehkä mennä niinku tos noin tolleen toisella tavalla. Mene tasanteen päälle, se sanoo, mä kävin siinä. Mä halusin käydä tuolla ihan vaan läpällä. Mä en tiedä, jos mä teen jopa silleen, että mä aina käyn näissä molemmissa, niin onko se sellainen juttu, että mä pääsen tämän varmasti läpi. Eli kävele portaiden päähän, niin riittääkö jos mä kävelen tohon portaiden päähän? Onko se tarpeeksi? Kävele portaiden päähän. Joo, toikin on riittävästi. Eli tänne näin. Ja sitten sen jälkeen mene tasanteen päälle. Mennään tasanteen päälle. Ja sen jälkeen katsotaan, mitä se sit sanoo. Sitten sanoo, että hyppää. Niin hypätään. Ja sitten, mä tiedä sanoisiko se hyppää. Kävele portaiden päähän tästä näin. Ja sen jälkeen, tai itse asiassa nopeampi tehdä tällä tavalla, että menee tätä kautta. Ja käy kyykyssä, se sanoo. Sen mä tein jo. Hienoa, hyppää. Yes, loistavaa. Sen jälkeen hypätään uudestaan. Hyppää. Mä haluan mahdollisimman nopeasti päästä tällä läpi. Hyppää. Okei, hyppään. Kävele portaiden päähän. Ei muualle. Hieno, hyppää. Hyppin. Kyykkään. Noin.
Loistavaa. Sitten. Mene tasanteen päälle. Noin, loistavaa. Siinä mä käyn aina täällä kuitenkin varmuuden vuoksi. Mene tasanteen päälle. Tästä näin tasanteen päällä. Loistavaa. Ja sitten, mitä se sit sanoo? Kävele portaiden päähän. Nyt mä kävelin portaiden päähän toivottavasti. Joo, kävelin pari kertaa. Kävin kyykyssä. Loistavaa. Sen jälkeen, mitä mä sitten teen? Sen jälkeen mene tasanteen päälle. Mennään tasanteen päälle. Ja sitten sen jälkeen, mitä tehdään? Käydään kyykyssä. Loistavaa. Okei. Sitten käyn kyykyssä. Loistavaa. Slinki ei lue chattia. En mä pysty lukemaan chattia tällä hetkellä, koska tää antaa todella... Sait tosi paljon lihasmassaa. Yes! Loistavaa, mä sain lisää lihasmassaa. Ja kuinka toi on? Haste pysyy ainakin aika kauan. Joku sanoi, että sauna on nyt auki, joten käydään katsoa saunaa vielä nopeasti. Joku sanoi nimittäin, että sieltä saa kaikkea coolia. Eli mennään tänne näin ja käydään täällä. Ollaan silleen, että huu, sauna. Tervetuloa saunaan. Muista saunaa kunnolla siitä, että sulle jotain hyötyäkin. Mitä mä hyödyn tästä? Mä oon täällä saunassa. Ja tota noin, niin en tiedä. Mutta katsotaan, osaanko mä tehdä jotain coolia. Kattokaa jaketin. Jaketiin laitetaan tolleen, niin sitten se ei pysty ehkä laittamaan mulle viestiä. Okei, mä saan täältä ehkä jotain. Kuinka kauan mun pitää olla täällä saunassa täältä? Kuinka kauan täällä pitää olla? Osaatteko te sanoa, kuinka kauan täällä pitää olla? Kuinka kauan täällä saunassa pitää olla? Ja toivottavasti mun haste ei lähde nyt sen takia, että mä oon täällä. En muista, okei, en mä jaksa. Pitääks mä olla siellä? Okei, olla. Oh no. Toivottavasti, voi vitsit. No vitsi, mä luulen, mä nyt missä se. 1 minuutti kai. Okei. Okay. Nyt saatte chatata mun kanssa. Kertokaa jotain hauskaa. Kertokaa jotain kivaa. Mitä teille kuuluu? Pääsikö pelaa? Suomi-peli liittyy chat-konnaksi. Tervetuloa chat-konnaksi. Mahtava nää uusia tyyppejä chat-konnana. Mä pelkään, että mun lähtee toi haste, jos mä on täällä ja saan sen uuden efektin. Joten kertokaa ihmeessä, jos se on se juttu, että silleen tapahtuu, niin sit mun ei kannattaisi olla täällä. Ja niin. Moi Slinkon, moi Nella, mahtavaa nähdä sut täällä. Ja ole hyvä vaan Suomi-pelit. Ei se lähe, okei, ei se lähe, sanoo joku, okei. Okay. Odotetaan, mun mielestä me ollaan oltu jo vaikka kuinka kauan, mutta ei me sit ollakaan joltu. Mä sain haaste kakkosen! Kuulutus. Suomi-pelit, kiitos liittymisestä tosiaan vielä. Kuinka kauan mun pitää olla täällä oikein? Mitä ihmettä? Täh? Saunassa saa speedi. Mä en tiedä tarviiks mä speedi. Nälkä. Mä ajattelin kanssa, että mäkin voisin mennä hakemaan ruokaa. Mulla on oikeesti ruoka loppu. Joten se olisi hyvä käydä siellä. Mut mä haluaisin nyt saada tän aluksi. Jos mä sais tän aluksi, niin sit mä voisin mennä hakemaan sitä ruokaa. Kuinka tässä kestää? Joku sanoi, että 30 minuuttia. En mä usko, että tässä kestää 30 minuuttia. Täällä on saunassa aika monta tyyppiä. Sori, kun mulla on täällä näin vanginvaatteet vielä päällä, mutta joka tapauksessa. Kuinka kauan pitää saunoa? En mä jaksa saunoa enää kauan. Vinkki, jos löydät tiesi Sepälle. Ai jaa, mä en edes tiennyt. Eiku, jos et löydä tietä Sepälle. Seppä kommentoi, toimii vain tasolla 5 ja ylöspäin. Ai jaa, eli mä pystyisin hakemaan Seppä-juttuja kanssa. Jossain sanottiin silloin, että Sepästä mä tarvin ongelmia. Hakataan näitä tyyppejä. No niin, joo. No niin, ottakaa vihdasta. Sori, mulla ei ole parempaa vihtaa, mutta tässä kestää 5 minuuttia. 5 minuuttia. No en mä jaksa sit. Mä menen mieluummin hakemaan sen ruuan itselleni. Se on kuitenkin ehkä tärkeämpää tässä kohtaa. Joten juostaan. Poistuit liian aikaisin saunasta. Et saanut mitään hyötyä siitä. Okei, ei se haittaa. Me nimittäin halutaan ruokaa, joten se me käydään hakemassa tässä kohtaa. Moi vartija, mä tarvin täältä ruokaa, eli Pekka Pihvi, terve. Lihapullat mummo muusi on mieleen. Mähtävä kuulla, joo. Onko sulla ruokaa mulle? Mistä mä saan ruokaa? Mitä mä saan ruokaa? Se on varmasti mähtävintä, uskothan. Siinä on sinulle mummon parasta makkarapataa. Hei, missä? Missä on mulle mummon palasta? Anna mulle sitä makkarapataa! Eiks näet oikeesti saakkaan ruokaa? Tää? Onks tääkin huijausta? What? Hetkonen. Mä luulin, että täältä saa ruokaa. Onks teillä ruokaa mulle? Mikä juttu? Missä teidän ruuat on? Täh? Ei täältä mitään saa. Ai ku jaa! Okei, se vaan täyttää ruokapakin. Okei, sori. Sori. En mä tajunnutkaan. Kiitos erittäin paljon näistä vinkkeistä, kun mä en osaa pelata tätä. Joten sitten mulla on nyt haaste, joten mennään katsomaan kuinka paljon nopeampaa tää haaste antaa meidän tehdä juttuja. Vai antaako se ollenkaan juttuja meille? Eli mennään täältä näin kaivokseen. Ja nyt meillä on tosiaan haaste, ja mä oon silleen... Kuulutus. Ruokalaan suljettu.
Okei, okay. Miksi mä äsken pystynyt hakkaamaan? Olipa hämmentävä. Mutta okei, nyt me saadaan taso nopeampaa ylöspäin, koska meillä on niin tää haaste, joten katsotaan kuinka tässä kestää, että saadaan. Oliko se 2400, mitä me piti saada? Olli kehittyy tasolle 10, onneksi olkoon Ollille. Ja niin joo, mä en huomannut, että siitä ei saakaan ruokaa, että ollaan tuolla. Mutta nyt meillä on haaste, joten tässä ei kestä enää yhtään kauan, että me saadaan toi taso. Sen kun me saadaan rankappi, niin sitten me ollaan todella onnellisia tosiaan, koska sitten me saadaan kaikkea coolia itsellemme. Tai ei me saada kyllä mitään coolia, mutta päästäänpä ainakin olemaan onnellisia siinä mielessä, että meillä on level up tullut ja päästään seuraavaan kaivokseen ja siellä toivottavasti on jotain muuta. Sä et osannut hakata sitä. Osannut hakata ketä? Mitä? Aa, mä en osannut hakata sitä. Jaa, niin. Meillä on taidot ruosteessa, kun joutuu näin nopeasti hakkaamaan, niin mä oon silleen, että what, mikä juttu, että joutuu nopeasti hakkaamaan ja sit saa jotain coolia. Mutta joka tapauksessa, kerätään nyt täältä näin tosiaan näitä. Speedia mä en sinänsä tarvii, koska en mä näe siitä mitään hyötyä, jos miettii tällä hetkellä, että mitä iloa mulla olisi speedistä, niin ei mitään, kun mä täällä muutenkin menen tälleen paikoilla. Ja joo, kerro vitsejä, en mä osaa vitsejä. Kertokaa te, jos teillä on jotain hauskoja vitsejä. Ja joo, onko sulla postia? En oo käynyt katsoa postia, mä en edes tiedä, tai siis tiedä missä se on, mutta en mä ajatellut, että sinne tulisi jotain postia. Mä ajattelin, että siitä tulee joku ilmoitus, jos mulla olisi postia. Joten ei mulla varmaan sitten ole postia. Voi jollain mulla siellä ihan jäätävästi posteja ja ne pitäisi käydä läpi, mutta en oo käynyt vielä ainakaan. Ja katsotaas nytten, meidän pikki menee kohta rikki, jos mä jatkan samaan tahtiin, joten mä sen takia vaihdoin sen nyt tässä kohtaa. Ja pelaa Crowtopia, en pelaa Crowtopia, en oo koskaan pelannut, en ainakaan vielä aio pelata. Ja katsotaas nytten, me tarvitaan, kuinka paljon me tarvittiin siihen rankappiin? Me tarvittiin 2500 tasaan, joten okei, se on aika selkeä, eli toisaan ei sit muuta kuin hakataan näitä juttuja ja kyse tästä. Slingokraftin ei pääse enää 1.8.9, niin inhottaa. Ai jaa, miksei pääse? Mä en edes tiedä, miksei pääsisi. Outoa sinänsä, kun siellä on kuitenkin pelimuotoja, mihin pitää tai voi pelata, millä voi pelata 1.8, joten outoa. Ehkä se on joku toi 1.16.5 uudistus, että 1.8 ei sit jotenkin toimi siinä, joten meidän pitää selvittää. Pitää selvittää kyseinen juttu. Wow, en mä tajunnut, että hetkinen, miksi me jouduttiin pois. Wow, au. Okei, miksi mä voin taas hakata näitä? On outoa systeemi. Okei, mennämme tänne ylös nyt tässä kohtaa. Ollaan silleen, että haha, moikka. Noin, jes, loistavaa. Niin kukaan ei tule kiusaamaan meitä tänne ylös. Joten tehdään noin, ja sen jälkeen voidaan täällä rauhassa keräillä meille tasoja. Ja miksi striimi näin aikaisin? Sen takia, koska mä oon päättänyt, että mä muutan sen striimin, että mä striimaan nykyään kello 15 alkaen, koska 15 alkaen on parempi. Ei kai siinä. Jaa, täällä on tämmönenkin käynnissä. Kyllä, striimi käynnissä. Hakataan täällä näitä, mitä nämä on nämä systeemit, kuoleita, muuta sellaista. Yritän saada mahdollisimman paljon niitä, jotta sitten tosiaan voidaan olla onnellisia niiden kanssa. Ja nyt meillä on tosiaan kohta se, että me saadaan level up, jonka jälkeen me saadaan kaikkea coolia. Ja niin tulee vaan, että sinulla on liian vanha versio, vaihda versio on 1.16.4. Okei, jännä, että pitää vaihtaa siihen, kun kuitenkin 1.16.5 on kai se, mikä siellä nykyään on se uusin. Ja katsotaan nytten enää ihan muutama. 50 pistettä kun saadaan, niin se on siinä. Eli hakataan nyt alaspäin, vaikka se todennäköisesti auttaa meitä. Eli hakataan näin, ja sen jälkeen hupsista mulla meni pikki rikki taas vaihteeksi. Joten hakataan tästä näin nyt noin. Ja katsotaan, että onnistutaanko tässä hommassa. Mä en tiedä, pystyisikö tässä huijaamaan niin noita tilastoja sillä, että mitä jos kaksi tyyppiä hakkaa samaa aikaa samaa kiveä, niin mitä silloin oikein tapahtuu? Mikä tän liven idea? Liven idea on se, että sä pystyt livenä katsomaan ja keskustelemaan mun kanssa, kun tosiaan pelaillaan. Se on se live idea. Ja siis live prisonin ideana mulla on se, että me päästään etenemään tässä hommassa, ilman että tosiaan hirveä ongelma siinä, että mitä tässä tulee tapahtumaan. Missä suunnassa nyt on noi tikkaat? Missä suunnassa te ootte? Siinä, kiitos, terve. Terve tikkaat, okei. Eli toisin sanoen, rankappi,
Yes, joka tarkoittaa sitä, että me ollaan tasolla 8, joka tarkoittaa, että me päästään tänne testaamaan tätä uutta kaivosta. Mä en tiedä, onko se mitenkään parempi paikka kuin toi toinen. Ja mikäs mun tällä hetkellä on haaste? Haaste on ikuinen, okei. Okay. Jännä. Jännä, että se on oikeasti ikuinen. Mutta täällä on varmaan nyt enemmän sitten kuolia. Ja mä oon siitä kai sitten onnellinen, että sitä pystytään hakkaamaan sitten seuraavaksi. Onko striimi aika muuttunut? Kyllä, mä muutin sen nyt joulutauon jälkeen siihen, että mä striimaan nykyään 15 alkaen. Sen takia, koska se on mulle vaan parempi aika striimaamisen kannalta, niin sitten mun niin sanottu työpäivä loppuu vähän aikaisemmin, ettei tarvitse tosiaan niin pitkiä työpäiviä sitten tehdä. Ja mitäs mä menen tänne? Pystyks mä hakkaan täältä läpi? Pystyn. Hehe. Mä menin tänne näin. Lällälää. Mä ajan täällä pitkällä muualla. Loistavaa. Jes. Niin päästään vähän ennakkoon hakkaamaan täällä näitä paikkoja. Niin se on loistava. Loistava homma. Siitä otetaan se. Sen jälkeen otetaan tosta näin toi. Ja otetaan täältä vielä lisää. Oi vitsit. Oi jukran puju. Tosta saatiin toi otettu. Sen jälkeen ei muuta kuin jatketaan hommaa. Jos tosiaan joku haluaa mukaan tänne peleihin, niin Motimaassa tää Prisoni löytyy, joten tänne kannattaa tulla, jos tosiaan kiinnostaa tulla pelaamaan. Motimaa.net on palvelimen osoite, jos jollekin se vielä on epäselvää. Ja katsotaan sitten, okei, paljon väkeä tällä hetkellä täällä, muutamia tyyppejä tälleen mun päällä oli äsken, mua pelotti, että ne hyökkää mun kimppuun, mutta ei ne sit hyökännykään ja mulla menee koko ajan pikit rikki, se ei oo koskaan kiva juttu. Meidän pitää kohta myydä noita tavaroita, joten se pitää tehdä kohta, mutta ei vielä. Hakataan tosta noin toi, ups, okei, hakataan toi, noin, loistavaa, kiitos. Elkä alko koko ajan kiinni mussa, koska jos te ootte koko ajan kiinni, niin sit mä joudun ikävä kyllä ilmoittamaan teistä jonnekin ylläpitoa, ja sitten saatatte saada siitä bännit, ja se ei olisikaan kiva varmaan kenenkään mielestä, joten sitä ei kannata tehdä. Katsotaan nyt, hakataan tästä näitä. Tuolla tavalla, mitäkään tapahtuu? Mä aloin miettimään. Toi antoi mulle äsken koal-blokin. Mä pystyn itsekin tekemään koal-blokkeja, mutta saanko mä siitä jotain iloa? Mä en edes tiedä, pystyinkö mä asettaa koal-blokkeja. Mä miettisin, että pystynkö mä asettaa koal-blokkia tonne mun omaan kämppääni. Käydään kokeile itseasiassa. Kautta spawn. Ole liikkumatta, älä liiku. Voinko mä hakata näitä silti sitä aikaa, kun mä en liiku. Yes, niin kattokas. Mulla tuli mieleen tällainen yksi juttu. Totta kai ne on varmaan ajatellut tän, mutta jos ei oo ajatellut, niin aika hauska idea. Eli mennään sellimestari kanssa tänne omaan kämppään. Jos mulla on tällainen koal-blokki, mä en edes tiedä, okei, mä en edes pysty asettaa sitä, joten okei. Joo, no se selittää. Kaiva suoraan alaspäin, voidaan kaivaa. Mä ajattelin, mä olisin voinut tehdä silleen, että mä vaan hakkaan noi kaikki ja teen sit jotain coolia. Myydäs nää kaikki roskat nytten tänne, koska mä en tarvi niitä mihinkään. Eli tosta. Noin, ja sen jälkeen mulla on jostain buttoneita, niitä mä en tarvi myöskään. Ja sitten katsotaan, minne me mennään. Myyt kaiken, mä sain ihan jäätävän vähän. Ei kun tuolla 200 mä saan koaleista, mut silti ihan jäätävän vähän, joten ei siinä. Sitten ei muuta kuin kaivetaan lisää. Yritetään koaleita tosiaan löytää. Voit luoda työkaluja, haariskoja sekä muita taisteluvälineitä Seppo Sepän luona. Okei. Toi on hyvä tietää, että mä voin Seppo Sepän luona käydä itse tekemässä työkaluja ja muuta sellaista. Mä en halua, että porukat lahjoo mua tolleen, koska sit mulla on se ongelma, että sit mä etenen niinku turhan vauhdilla tai silleen. Niin mieluummin mennään omaa tahtia ja sitten löydetään itse ironit ja muuta tällaista. Niin se on ehkä ihan kiva juttu. Jos kiinnostaa, nyt pääsee pelinurkkaan! No! Milloin se alkaa? Hei, nyt juostaan, pelinurkka alkaa. Jep, okei, metsi juoksee. Metsi juoksee. Jes, onks täällä pelinurkka? Jes, okei, mitä täällä tapahtuu? Kannattaako heittää kaikki kamat pois vai? Heitetään kaikki kamat pois, koska vaikuttaisi siltä, että se on joku juttu mitä porukat tekee. Tyhjennä tavaruluettelosi ennen pelimenoa. Okei, niin se sanottiinkin. Okei, kylmänä. Mitä tapahtuu? Pelin alkuun 60 sekuntia. Olet pelissä, pidä pää kylmänä. Okei, pääset pelinurkkaan pelaamalla menemällä pelinurkan vihreän alueen sisään, mutta muista tyhjentä tavaruluettelosi ennen sitä. Juuta arpoa peli. Millaisia pelejä tässä on? Mua pelottaa. Mitä tässä oikein tapahtuu? Kertokaa mulle, jos tiedätte, mitä pelejä tässä on. Parkourin vuorenvalotusta ja venekisa. Okei. Antakaa mun voittaa, niin mä saan paljon pisteitä. Mikäkään mun tän hetken muuten rank up juttu on? Okei, rank up tarkoittaa, että mä tarviin aika paljon. 3000 mä tarviin uuteen rank upiin, joten ei kai siinä. Ei se ole liikaa.
No niin, ootteko valmiina? Toivottavasti parkouri. Parkouri on ihan hauskaa. Pelinurkka. 10 sekuntia. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja sit alkaa. Ootteko valmiina? Okei. No niin, arvotaan peliä ja katsotaan mitä tänään pelattavaksi. Kukkulan kuningas. Mätkikää. Okei. Ai, hei. Hei, no niin, hop. No niin, joo. Okei. Onko tässä joku aika, että kuinka kauan mun pitää olla vai onko se, että kuinka tuolla on porukka niinku ollut vai miten toi toimii? Mä en tiedä itse, miten toi toimii. Mitenkään toi toimii siis sinänsä, että haluuks mä, että mä oon siinä ihan lopulla vasta vai ei vaan okei, mun pitää olla tuolla niinku mahdollisimman pitkään. Joo. Okei. No niin, mä kasin sitten täysin. Okei, mulla ei ollut tietoa, että siellä pitää olla vaan sen pitkään. Okei, mä en voita tätä peliä kyllä ollenkaan, joten... Oi vitsi, tää ei ollut hyvä juttu. Tää ei ollut ollenkaan hyvä juttu. Okei, no niin mennään takas. No niin, pysytään tossa. Wow, tuolta lentää korkealta. Okei, mä haluun 3 sekuntia tuolla huipulla, joten okei. Se on aika heikko suoritus. Okei, no niin, pysytään, missä mä oon. Tässä, yes, mahtavaa. Mä vaan pysyn huipulla. Mä en halua tehdä kellekään mitään pahaa, mä haluan vaan pysyä huipulla. Mä haluan vaan pysyä huipulla. Yes, okei. Kaikki ok, whoops, okei. Kaikki ok, pysytään tässä näin, jep, okei, kaikki ok. Pysytään tuossa noin, pysytään. Yes, loistavaa. Ei, miten niin, et saanut mukaan aikaa siitä lisää. Noin, okei, nyt vaan huipulla, ei, okei. Ollaan huipulla, wow, okei, huipulla ollaan yhä. Ei vitsi, no ja sit mä tipuin alas. Okei, se taisi olla siinä mun peli taisi olla siinä. Mene ulos, niin pysyy pääkylmänä. Loistavaa, hetkonen, tää lakata koko servo. No way. Okei, mennään tänään takaisin. Tuohon noin. Loistavaa. Ops. Okei, vitsi, mä lennän ulos tuohon noin niinku yli lennän. No, okei, kaikilla muilla on kyllä paremmat ajat kuin mulla. Ihan varmasti, koska mä en tiedä, mitä tässä kuuluu tehdä. Mä en tiedä, että mä kuuluu tässä keskellä koko ajan. Okei, noin. Loistavaa, mä sain ihan hyvin aikaa nytte. Ei, ja sit mä tipuin. No niin, okei, 16 sekkaa aikaa. En mä se ei enää olla siellä, niin... Joten vitsit, okei, ihan hauska minipeli, mutta en valitettavasti kyllä varmaan saa tästä näin tarpeeksi pitkää aikaa itselleni. Mä oon vielä hetken aikaa, tässä näin. 1 sekunti kun saa siihen vielä lisää, niin se olisi hyvä, mutta en saanut. Okei, tuntematon oli huipulla pisimpään, 38 sekuntia, ei edes paha, okei. Nyt mä tiedän miten toi toimii, niin ensi kerralla niin mä oon onnellinen sit siitä, mutta okei. Okei, ei ollut hyvä idea. Kertokaa miten mieltä itse olitte tosta matsista. Menikö se hyvin vai ei? Mennään me nyt sit tässä tapauksessa takaisin kaivoksille. Se on ainut juttu mitä... me voidaan tehdä. Onks täällä jossain enchesti? Ei ikävä kyllä. Oi vitsit, mä unohdin ottaa kaikki kamat mukaan. Hehe, hupsista! Unohdin ottaa tavarat mukaan. Oi vitsit. Katsotaan, onks tossa? Ei tossakaan ollut. Okei, täällä oli ainut ender chesti, joten joo. Lihaläpsyt, joku sellainen. Okei. Ihan hauska. Eikös toi mennyt ihan hyvin? Meni se jo hyvin, mutta en mä eka ollut. Joten se ei mennyt hyvin. Eiks niin? Mut nyt kun sen tietää, miten toi toimii, niin nyt jatkossa toi on sit sellainen, mistä me voidaan mahdollisesti hyötyä. Onko se parkour sit sellainen, että siinä pitää vaan mennä mahdollisimman nopeasti ja olla ennen muita maalissa vai miten se toimii? Koska jos on, niin sitten mun pitää sekin jossain kohtaa käydä testaamassa. Kyllä sul meni hyvin, koska mul meni... Sul meni paremmin kuin mulla. Jaa, okei, okay, hyvä. Joo, siis mä tajusin vasta puolessa välissä peli-idean, niin ehkä se meni ihan ok sitten. Mä sain sen 16 vai mitä pistettä, niin jos mä olisin alusta asti tajunnut, niin kyllä mä olisin ollut lähemmäs 30 sekuntia ehkä. Voi olla, että se ei olisi mennyt niin hyvin silti, mutta voi olla. En tiedä. Mitä tapahtuu? Hakataas nyt näitä. Elkää tulko jouko kaikki mun naama eteen pomppimaan. Moi. Terve. Okei, sitten ei muuta kuin jatketaan kaivamista. Ja yritetään tosiaan saada taso 9 vielä tän pelin aikana. Se on siinä. Eli siis parkourissa on just kisa, kuka pääsee eka sinne ylös muistaakseni. Okei. Hyvä tietää. Hyvä tietää, miten toi toimii. Mut toi oli jännä, että siinä piti olla siis niillä timanteilla, ei riittänyt, että ollaan siinä siinä toisessa kohtaa. Piti olla niissä timanteilla, se oli se niinku pointti, ja kerätään tästä näin nyt tosiaan näitä tavaroita, ja katsotaan, että mitä tapahtuu. Muistan sen siitä, kun on siinä niin huono. Okei. Joo. Mikä se viime oli? Venekilpailu. Se venekilpailu olisi kiinnostava kyllä. Mutta siis kuinka usein noit tulee
Sitä mä en tiedä. Toi Kukkolan kuningas, sit vene kisa, kaksi eri parkouria, jossa kuka pääsee ekana sinne parkourin päälle voittaa. Jep, okei. Ruokala suljettu. Ei oo todesta. Slinkon sä et ei varmaan liven aikana pelinurkkaa enää. Joo, mäkin vaan luulen, että mä en ei enää toiseen pelinurkkaan. Joo. Mä en usko, että se on 5-10 minuutin välein, koska muuten te olisitte useammin huutanut mulle, että hei, nyt on taas pelinurkka auki. Mä luulen, että se on, jos on kerran päivässä, niinku kerran pelipäivässä, niin silloin se tarkoittaa sitä, että se on 30 minuutin välein, tai jos tarkkoja olla, niin 24 minuutin välein, joten 24 minuuttia, niin ei aivan eitä tällä kertaa, mutta mä lupaan tehdä teille sit vaikka siitä videon, että mä käyn noin kaikki pelit läpi ja katsotaan, että millaisia ne oikein on. Niin ehkä se on jo hauska, että tehdään erillinen video siitä. Kertokaa, mitä mieltä olette sellaisesta ideasta. Ops, okei, hyvä. Jes, saadaan tästä ne hiukan lisää tavaraa. Ja sitten katsotaan, tuolta ne kerätään hyviä tavaroita. Jes, loistavaa. Ja kukaan ei hakannut mun alta tollasta, mistä mä olin yllättynyt positiivisesti, joten se on loistavaa. Koska tähän mennessä ne on aina hakannut. Tai no 20 minuutin välein. Ei, kun 24 minuutin välein, koska vuorokaus kestää 24 tuntia. Ja noi minuutti kestää tossa 1 sekunti, niin sit se tekee siitä 24 minuuttia. Jos se tulee kerran päivässä. Mitä tuolla sanottiin? 10 minuutin välein riippuu kuinka usein. Jos täällä on aika paljon pelaajia, niin silloin se tulee 10 minuutin välein. Okei, sekin riippuu siitä, että kuinka paljon pelaajia on paikalla. Okei. Mä luulen, että se vaikuttaa suoraan vaan siihen, että että se on joku tietty aika päivästä, mutta toi kuulostaa järkevämmältä. Toisaalta mun mielestä pitäisi olla silleen, että se palkkio riippuu siitä, että kuinka monta pelaajaa osallistuu. Mitä useampi pelaaja osallistuu, niin sitä enemmän pisteitä siitä itselleen saa, jos voittaa. Ja mitä missasin? Kaiva mistä? Ei mitään ihmeempää. Niin kuin joku siellä vastasikin. Pelattiin äsken just yksi minipeli, mikä oli ihan hauska. Ihan hauska minipeli. Ja sen sä missasit, muuta et oo missannut. Toi on hauska, että tuolla tuollaisia minipelejä sinänsä. Et vähän mielenkiintoa näihin juttuihin. Miksi linki ei lue meidän viestiä? Kyllä mä yritän lukea. On uusi tilaa ja niin millaista kontenttia tänne tulee? Sori, mä en nähnyt tota viestiä. Mutta tulee siis Minecraftia. Suurimmalta osin Minecraftia. Pelaan siis tätä Prisonia jonkun verran. Noin ehkä kerran kahdessa viikosta jotain tällaista todennäköisesti. Sitten mulla on Minecraftissa kaikki minipelejä. Pelataan yleensä jäsenten kanssa. Siinä mä pelaan Among Usia aina toisinaan. Shakkia pelasin pari kertaa. Todennäköisesti tuun pelaa sitä jossain kohtaa kanssa. Ja Rocket League on pelannut aika aktiivisesti. Sitä tulee todennäköisesti myös vielä lisää aina silloin tällöin. Mutta suurimmaksi osaksi Minecraftia sanoisin, että jos sellainen kiinnostaa, niin kannattaa ihmeessä pysyä tilaajana. Tai silleen, kannattaa painaa sitä kelloa, jos tosiaan haluaa aina ehtiä paikalle, kun live on. Mulla tosiaan on myös se mun pääkanava, mikä on ihan vaan Slinkon nimellä, niin sinne tulee pelkästään Minecraftia ja sinne tulee pelkästään videoita. Joten sellainen myös, jos et sitä tiennyt. Tiedätkö, että postineiti tuo sinulle postia aina 24 tunnin välein? Mitä isompi postiputki sinulla on, sitä parempia palkintoja saat. Okei, tollaista mä en tiennyt. No sit siinä tapauksessa mä käyn katsomassa saman tien mun postineidin, että mitä sillä on asiaa, jos mä osaan löytää takaisin täältä kaivoksista. Ihan vaan, koska miksi ei? Eli mistäs mä pääsen sinne? Täältä, tästä, tällä tavalla, tästä. Käydä katsoa, mitä silloin tarjota mulle. Toisaalta en mä tule mitään putkia keräämään, joten vitsit, se on kyllä huono. Huono juttu. Hei, älkää nytten, kun mä yritän päästä ylöspäin. Mä yritän päästä ylöspäin tonne noin. Aivan, mä en tiedä, miksi mun pitäisi päästä ylöspäin, kun mä voin vaan mennä tonne jotenkin sivulle taas vaihteeksi, mutta enpä ajatellut asiaa, mutta mennään nyt tästä näin joka tapauksessa tänne päin, ja sen jälkeen mennään tänne päin niin paljon, kunnes sieltä tulee reuna näköjään vastaan, ja siinä me päästään tänne. 23 tasolla joku, joten joo, tylsää, ei oo pakko katsoa, jos pitää tätä striimiä tylsänä, se kukaan ei pakota katsomaan, mutta jos ei oo muuta tekemistä, niin sittenhän tää on ihan hauskaa rentoa ajan vietettä keskustella täällä näin putkia keräämällä. Niin, siis toi sanoi, että aina kun käy postineidin luona, postilaatikko. Postiin oli tullut palkinto. Yksi postiputki. Sinulle saapunut posti ja kirjaotsikko saapumaton. Mitä? Menen lukemaan viestiarkistosta. Okei, viestiarkisto. Wow, mulla on täällä paljon viestejä. Tää? Onks nää kaikki oikeesti? What?
Oh, mitä olkamuori tässä, terve, miten viidit siellä vankilassa, vuodet ovat vierineen niin nopeaa, muistan sen ehkä vielä, kun nuori poika, mitä? Okei, onks mulla näitä, mulla on niinku, mitä? Täällä on ihan jäätävä mun saapumaton, et ole vastaanottanut tuolta kirjettä, mistä mä tiedän minkä, tää? Mistä mä tiedän minkä kirja mä oon vastaanottanut? What? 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 En mä ymmärrä. Tossa on saapumaton kirja. Okei, okay, done. Tä? Postilaatikko. Meidän seuraava postikuorma saapuu. En lue ne kaikki. No en lue niitä kaikkia. Vitsi, niitä oli paljon. Onko paastikin myöhässä? Oot sä 50 minuuttia myöhässä, mutta vitsi, tuolla oli paljon. Joku oli uusi tilaaja, niin tuolta pääsee Lincolnin DC. Kiitos. Totona, niin siellä oli varmaan DC-linkki siis laitettu. Ymmärskö joku, mitä ihmettä noi oli noi kaikki? Miksi mulla on tällainen pikki? Hei, nyt pojas tollanen. Enkä mä halua näitäkään kyllä, joten jos joku haluaa rautaharniska, niin sinne vaan keräämään. Sun live on myöhässä. Oi ei, ikävä kuulla, jos mun live on myöhässä. Toisaalta ei se ole myöhässä. Ei se oo myöhässä, mutta niin, kertokaa ihmeessä, mitä noi kaikki kirjeet oli, oliks noi kaikki, käykää kattoo oma kirje postilaatikko, jos ette oo vielä käynyt katsomassa, onks teilläkin noin paljon tuolla kirjeitä, ja mitä varten siellä on niinku kirjeitä, mitä mä en voi avata, vaikka ne on niinku mulla siellä, niin kertokaa ihmeessä. Eiks jokainen live oo vähän myöhässä, totta, tai sit se on live, eiks ookin. Pelaajan postiputki on 7. Cool, siellä on jollain 7 postiputki, nättiin. Se on jo 7 päivää putkeen pelannut tuota noin siellä, niin se on kyllä hyvä. Se on kyllä erittäin hyvä. Tykkään sun äänestä ihan hirveästi, kiitos, mahtava kuulla, että tykkäät siitä. Nightbotti poisti se viesti, miksi se poisti se viesti? Liikaa hymiöitä. Kannattaa varoa, ettei laita liikaa emojeita peräkkäin, koska sit käy silleen, että Nightbotti sanoi, että ai, syps, nytte. Ei noin pitkiä emoji-putkia. Niin, se ei tykkää sitä ollenkaan. Joku kehittyi tasolle 29. Mitä ihmettä? Täällä on oikeesti niinku porukat kyllä pelannut ihan sairaasti tää. Mulla loppuu kohta pikit. Onks jollain lainata mulle pikkejä? Mä tiedän, mä voin ostaa niitä, mutta silti. Ai niin, mutta mä voin tehdä niitä kans varmaan, mutta mä ehkä selvitän sen sitten videossa, että missä se seppää ja muuta tällaista, niin tulepaan sitten lisää kontenttia siitäkin. Ja tota noin niin, emoji-putkia. Joo, joku laittoi siis silleen, että sillä oli 7 emojia peräkkäin siinä sen viestissä, niin silloin Nightbotti sanoi, että hei, älä laita niin paljon emojeita. Milloin menet puhumaan nipa-nipottajalle? Seuraavassa videossa. Seuraavassa videossa mä menen puhumaan nipa-nipottajalle. Mä toivon, että se nipan tehtävät on sellaisia, että se siitä saa hyvän videon, mutta sen näkee sitten, että miten käy. Vähän väsyttää, ikävä kuulla Hypersuomi. Toisaalta, niin tässähän ollaan jo striimattu melkein tunti, niin on se ihan ymmärrettävää. Ja jos just oot koulustakin päässyt tässä näin niin kuin tunnin sisällä, niin sekin tarkoittaa vaan sitä, että rankka päivä on ollut takana, mutta nyt saa levätä. Nyt saa vaan levätä ja katsoa striimiä. Halutessaan voi myös kommentoida tai jopa tulla pelaamaan. Monta hyvää vaihtoehtoa, mitä voi tehdä. Lagaaks tää paikka? Ei, okei, okay, mä vaan en tiedä, mitä tapahtuu. Okei. Okay. Jatketaan. Tuleeko 25 holivea? 25 holivea ei tule, mutta sit kun tulee 30 tilaajaa täyteen, niin sit tulee 30... Sit kun tulee 30 000 tilaajaa täyteen, niin sit tulee 30 tunnin striimi. Ja mennään takaisin ylös. Tervehdys konnat, tervehdys, random pojo. Me tarvitaan lisää pikkejä, joten se me tullaan tekemään seuraavaksi. Mennään hakemaan niitä täältä toivottavasti. Ja katsotaan. Tai pitää tehdä läksyt. Jep, joo, tämän jälkeen on hyvä aika tehdä läksyt myös. Ja täältä saadaan ostettua 70 maksaa 1 dollari. Mikä mun balanssi tällä hetkellä on? Mun balanssi on 21 000, okei. Okay. Okei, no siinä tapauksessa mä voin ostaa parikin pikkiä. Pari pikkiä. Myydäksesi kaikki. Mä en voi ostaa kaikkia. Noi vitsit. Mä joudun tekemään oikeesti tällä tavalla. Okei. Noin, nyt mulla on muutama näitä lisää, joten eikö näillä nyt pärjätä sitten seuraavaksi. Ja heitetään nyt noi taas pois, koska niitä mä en tosiaankaan tarvii. Tosta ottakaa joku rauta tavaraa itsellenne. Sulla on ihan ääni, kiitos.
Jos kysyt sun vanhemmilta, onko Slinkonilla kiva ääni, niin se vastaa, että ei, kun Slinkon huutaa. Ja en mä tiedä, miksi ne sanoo tolleen, että ne huutaa itse, mutta joka tapauksessa. Come on, missä on valot? Haloo, kuka sammutti valot? Kiitos, mahtavaa. Mahtavaa, mahtavaa. Mä jo luulin hetken aikaa, että tuli mun valot. Sauna on nyt auki. Sauna on nyt auki. Loppu. Okei, okay. Mahtavaa kuulla, mahtavaa kuulla. Kiitos tästä. Joku nousi tasolle 9, onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Editäänkö tämän striimin aikana tasolle, 10, mitä veikkaat? Anteeksi, 9. Eli seuraavalle tasolle. Editäänkö me seuraavalle tasolle tämän striimin aikana? Mitä veikkauksia? Onko veikkauksia? Editäänkö vai ei? Mä vähän luulen, että ei. Valitettavasti ehditä. Mun vanhemmat vaan nauraa Slinkonille. Vähäks hyvä, mutta eikö se ole koko idea? Mun koko kanava idea on se, että ihmisille tulee iloa, niin se on hyvä, jos sun vanhemmat nauraa aina, kun ne kuulee. Mutta ne on silleen, että ha ha, Slinkon, ai että. Tai sit ne nauraa jotenkin toisella tavalla, mutta joo, ei siinä. Ei siinä, ei siinä. Viltinkaan kävi kerran yksi hauska tilanne jatkoilla, kun oltiin, niin me jotain höpötettiin ja mä jotain kiusotteli sitä, ja sit se sanoi se äitille, että äiti, Slinkon kiusaa, ja sit se äiti sanoi, että tuu tekemään mun kanssa sit ruokaa, ja sit Viltti lähti pois jatkoon. Sit mä oon silleen, että okei, sinne lähti. Se oli hauska tilanne. Ei ollut kiva, kun yhtä kivaa se lähti. Mä oon silleen, what? Mitä tapahtui? Mut se oli ihan hyvä. Just oikein handlattu tilanne. Jos joku kiusaa, niin lähde tilanteesta pois, jos pystyt. Ja oon silleen, että ei kiinnosta. Niin se oli hämmentävä. Mäkin oli siinä. Jep, mä muistankin, että siellä oli aika montakin tyyppiä. Aika monta tyyppiä silloin paikalla. Jotta ei kai siinä. Ei kai siinä. Meillä on tällä hetkellä 1660, 1700 melkein jo kokemuspisteitä, mutta me tarvitaan 3000 kokemuspistettä, jotta me päästään seuraavalle tasolle. Miettikää, siinä kuulkaa, kestää kyllä hetki, että päästään sinne. Kiinnostaako teitä se, että me tehtäisiin joku päivä uudestaan striimiä, että me kerätään lisää XP:tä täällä, koska sitä me tällä hetkellä tarvitaan, vai mitä luulette? Mitä pitää tehdä? Jos joku kiusaa, menet tekemään ruokaa. Jep, joo. Just näin. Ops, mulla meni rikki toi. Niin, kiinnostaako teitä Prisoni sen verran, että haluatte nähdä niin kuin joku toinen päivä lisää tätä? Tai rentoa hauskaa juttelua, vai miten? Pääsenkö jatkoille? On Minekonna Kaltsus. Mikä sun, Minecraft, Discord-käyttäjä? Kuljetus, ruokalassa on ruokaa tarjolla seuraavan 2 tunnin ajan. Discord-käyttäjän, kun kerrot, niin pääset tosiaan mukaan sillä tavalla. Jos et vielä tosiaan Discordissa oo jäsenenä. Mä olisin jotenkin kuvitellut, että sä oisit, mutta ehkä sä sitten et oo. Miksen voi chatata servuilla, mut singlessä voin? Mä en osaa sanoa. En tiedä, mistä se johtuu. Ehkä sulla on joku esto laitettu tai jotain. Kaltsut, hashtag 0688. Okei, eikö sulla on mukaan jäsenränkkiä? Mä jotenkin olisin luullut, että sulla olisi ehkä jäsenränkki, mutta voi olla, että sulla ei ole. Niin mä laitan sulle sen tämän striimin jälkeen. Mä kirjoitan toi jonnekin ylös. Anteeksi nyt kaikki. Ops, ei mun pitää laittaa tolle noin. Nyt mä näen sen tuolta noin. Sori, kun mä laitan sen kaikille tonne nähtäville. Nähtäville! OMG Slinkon! Oh no, eiks porukat tiedä mä striimaan? Kaverit hei! Mikä juttu? Voi. Mut en voi edes käyttää komentoja. Niin aivan, okei, outo. Ei haittaa. Hyvä, ettei haittaa. Jos ois haittanut, niin se ois ollut pahempi tilanne silleen. Mä en voi tehdä enää mitään. Ups. Okei, mitäs Slinkonilla on live päällä? Niinpä, mieti sitä. Missä? Ei oo todellista 100 tyyppiä jo silleen siellä niin, että oh my god, Slinkonilla on live päällä ja kukaan ei tiedä, missä se on ja oh no ja voi ja... Aika hauska tilanne. Ei voi mitään sinänsä. Mutta joo, haluan muutenkin 1 000 000 DC-kaveripyyntöä. No sittenhän sulle onnisti. Kaverit, hei, käykää pyytämässä Kaltsua teidän kaveriksi. Jos tosiaan haluatte itsekin kavereita, niin Kaltsu varmasti on onnellinen saadessaan lisää kavereita. Saadessaan teistä, kaverin. Noin, loistavaa. Kerätään noi kaikki tuolta noin ja sitten ei muuta kuin
Katsotaan. Milloin pääsen konna-chattiin? Joo, mun pitää laittaa sulle kanssa se ränkki. Kiitti kun muistutit, koska mä olisin muuten varmaan unohtanut. Sä toisaalta varmaan osaat laittaa mulle kanssa yksityisviestiä, niin mä sieltä saisit muistuttanut mua sit seuraavaksi, jos mä en olisi muistanut. Mutta niin mä yritän saada mahdollisimman paljon tosiaan level upia ennen kuin tää striimi loppuu. Niin sen takia mä tällä hetkellä vetelen täällä näin vaan täysillä näitä blokkeja tän mun hasten kanssa, mikä itse asiassa kestää enää 13 minuuttia. Joten, mitä tietää? Pitää mennä. Moikka, moikka Jussi. Mukava, että olit paikalla kuitenkin. Ja mehän lopetetaan joka tapauksessa kohta, niin se ei haittaa, vaikka tässä kohtaa lähtee. Tässä tuskin tapahtuu mitään enää erikoista, mutta ei sitä tiedä. Ei tiedä. Et tiedä mitä. Mä en tiedä mitä Kaltsu ei tiedä, mutta ei haittaa. Mut en pääse edes Prisonissa eteenpäin, kun en voi tehdä rankappia. Toi on kyllä paha. Toi on kyllä paha juttu. Eikö saa niinku avattu sitä sun chattia vai mistä se johtuu? Koska mä en tosiaan tiedä mikä niinku vois olla syy, että sulle ei toimi se. Mutta joka tapauksessa tällä hetkellä kerätään täällä näin mahdollisimman paljon tavaraa mahdollisimman nopeaan. Ja aika hyvin me ollaan saatu kerätty kyllä tällä kertaa. Ja osaat tehdä hyvin video, kiitos. Okei, toi nyt nollaantus. Otetaan tosta vielä yksi tollanen ja yksi tollanen. Jep, mä saisin ehkä. Ja sitten voitais tehdä sillä tavalla, että tosiaan nyt kun toi nollaantuu, niin lopetetaan todennäköisesti tähän näin. Sun ja Kokin parkour-videot on ihan niin, ja sun kaikki videot. Kiitos, mahtava kuulla. Toivottavasti oot kattonut sen joulukalenteri, mikä tehtiin jo J-Kokin kanssa, koska siinä tosiaan oli parkouria. Mutta tehdään joka tapauksessa tosiaan sillä tavalla, niin kuin mä just sanoin, että lopetellaan tää striimi nyt tähän näin. Kiitos kaikille, jotka oli messissä. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, kun tästä tulee video tai jossain muualla, että pitäisikö teidän mielestä mun tehdä useammin täällä Prisonissa tosiaan tällaisia striimejä kerran viikossa tai jotain tällaista. Silloin saatais tosiaan useammin myös videoita Prisonissa tehtyä, niin päästäis eteenpäin. Mä luulen, että se voisi olla ihan hyvä idea. Ja joo. Eikä muuta tällä kertaa. Me tullaan näkemään taas tosiaan seuraavissa videoissa, striimeissä, joka puolella kaikkialla, missä ikinä nähdäänkään. Jos et tosiaan niitä Prison-videoita itse saa nähnyt, kannattaa käydä tsekkaamaan mun kanavalta. Ne löytyy sieltä aika nopeasti, kun menee Slinkon kanavalle. Sen jälkeen sieltä etsii soittolistat, niin sieltä löytyy soittolista Prison 2. Niin sillä tavalla tosiaan. Kiitos kaikille, jotka olivat messissä. Kiitos myös tosiaan King Konnille. Siellä on tällä hetkellä Mystery Master. Ja King Konnina, kiitos teille. Ja mä laitan tosiaan niitä muutamia ränkkejä sitten nopeasti kohta, kun striimi loppuu niin teille, että pääsette sitten jatkoille öpöttelemään, jos olette jäsen, tulkaa jatkoille, ja joo, ei mulla muuta tällä kertaa, se on, moikka!